Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur. Linjoilla perjantai-postin kanssa ja meillä on tullut muutama digitaalinen sekä sitten erittäin vahvasti teipattu paketti. Se on niinku teipattu. Jälleen tuli haaste. Haaste tuli. Meikäläinen hoitaa. Sitä ennen kuitenkin lähdetään Steamin puolesta, että lähdetään Walking Dead. Jälleen kerran olette varmasti jo nämä jaksot nähneet sitten, kun tää on ulkona, uskoisin ainakin. Joo. Mut kuitenkin Steamista löytyy vielä pari, että käydään ne tsekkaamassa ja kohta pulin takaisin. Ja täällä ollaan Steamin puolella, heipä hei vaan täältäkin kaikille. Ja kuten näkee, siellä on tosiaan kesäloma alkanut. Ja ihmettelette varmaan, että miten se on alkanut nyt, koska tuon videon aikaan. Siis joo, mulla on tässä tosiaan vähän eri aikaan näitä nauhoitettu näitä digitaalisia sekä sitten tuo itse PP, niin tässä joo, kesällä on tosiaan täällä alkanut ja sieltä on itse tullut kaikki osteltua. Ja 8 uutta lahjaa mulla on tullut tänne, herran jestas, hirveät määrät, lähdetään tsekkaan. Osa vanhoja, osa uusia ja nyt tosiaan katsotaan mitä tänne on tullut. Eli ensimmäisenä meiltä löytyy Grotesque Tactics 2, Dungeons and Donuts. Miksei? Eli vittu, joo. Dungeons and Donuts. Merkur, ajattelipa pistää pitkästä aikaa jotain jännää. Mitä? Ajattelipa pistää pitkästä aikaa jotain jännää laittaa. Toivottavasti donitsit kelpaa. Kyllähän donitsit on aina. Siis nämä on ihan rehelliset Dungeons and Donuts. Ei mitään muuta. Kisulat terkut. Kissa. Sait terveiset. Se makaa tuossa lattialla. PS, muistakin juoda kahvia ja syödä polluja. Kyllä, sitä on tullut tehtyä. Ja lähettäjä on RexXVII. Eli sehän on Rex 17. Kyllä. Ja niin sama homma kuin viimeksi, mä kirjaan vielä nimet ylös, niin mä en vielä sitä hyväksy. Mä hyväksyn sitten jälkeenpäin, mä nappaan nimet vielä, niin on mun helppo sitten lisätä sinne. Mutta kiitokset Rex 17, Grotesque Tactics 2, Dungeons and Donuts. Ihan mielenkiintoinen nimi, että tää kuvasta erittäin siistit propsit. Tää on tämmönen niin virallisen näköinen kuin tämmönen Dungeon Grawler peli. Plus, että siellä on sitten donitsi. En tiedä niinku mitä ihmettä. Seuraavana meillä on tullut Overlord 2, Merkur, moi, tässä olisi tällainen peli, kun ton ykkösen vissiin omistat, mutta et nähtävästi tätä, toivottavasti tykkäät. Ja tän kakkosen tosiaan mä omistan PlayStation 3:lla. Mutta se valitettavasti kärsii niin isoista ruudunpäivitysongelmista, aina muistin ainakin, että siinä oli aika FPS-droppeja pelatessa, varsinkin kun on joukot kasvo, niin mä en sitä itse asiassa paljon ole pelannut. Ja tästä mulla silloin aikanaan FinGamers Groupilla oli tuosta ykköstä pelailu käynnissä, mikä valitettavasti jäi myös kesken. Ja tää on ihan mielenkiintoinen, mukava peli kyllä, ainakin se ykkönen oli. Ja mitä mä kakkosta testasin, niin tässä oli pikkasen jotain uudistuksia tullut. Mä muistelin, että minioneiden suhteen, ne taisi hyvin pitkälti olla samat, ainakin siihen asti, mitä mä pelasin. Mutta niin pelillisesti oli viholliset hieman muuttunut. Siellä oli sellaista oikein armeijan joukkoa, mihin piti vähän käyttää erinäköistä taktiikkaa, koska niillä oli kilvet edessä ja vähän flänkätä niitä ja pyöritellä. Se oli ihan mielenkiintoisen oloinen setti. Sellainen kevyt, hauska pahistelupeli. Ja tämä tosiaan Razzle lähettänyt, joten kiitokset oikein lämmin kiitos siihen suuntaan. Tulen myös hyväksymään tuossa hieman myöhemmin. Seuraavaksi meiltä löytyy Super Meat Boy, mikä sinne sattuu aika sopivasti, koska mä tuossa tovista katoin Indie Game The Movien, missä keskitytti erittäin paljon tämän pelin tekijöihin. Ja niin itse mä en itse asiassa tainnut testatakaan Super Meat Boyta, mutta jonkun verran nähnyt ja paljon kuullut ja erittäin ragea nostattava peli. Olkaa hyvä tästä pelistä. Sitten tommonen wow juttu tohon perään. Kiitokset vain. Erittäin paljon ragea nostettava peli, todella vaikea, mutta samalla tämä on erittäin loistavasti tehty. Eli kontrollit ilmeisesti on suoraan niin kuin sun ajatuksesta, eli tämä tyyppi tekee tässä käytännössä niin, mitä sä just niin kuin sä haluat. Eli erittäin täydelliset kontrollit, näin mä oon ilmeisestikin vähän ymmärtänyt tämän, mutta kenttäsuunnittelu vaikea kuin mikä, kunnes se tajuaa, miten homma toimii ja näin päin pois. Erittäin, mitä mä oon nähnyt, niin varsin mielenkiintoisen näköinen. Saadaan kyllä varmasti tulla Super Meat Boyta testaamaan. Kiitokset Somebody Camper. Tämä lähettänyt lämmin kiitos siihen suuntaan eteenpäin. Meillä seuraavana löytyy Critical Mass.
Ei mitään hajoa mitään. Moro vaan, Mersu. Ajattelin nyt viimeinkin laittaa jotakin pelattavaa herralle, johon tutustuin pari vuotta sitten, eikä pettymyksiä ole juuri tullut. Kiitos niistä. Niin, siis okei. Okay. Veterani Veikko, kyllä. Kiitokset. Critical Mass, mikä tää on? Critical Mass is action puzzle game that takes traditional match 3 and brings it to the world of 3D. Rupiikin kuutio. Mun aivot ei tunnetu se toimi tällaisissa peleissä juuri niin kuin millään tasolla, mutta otan aina. Eikö me varmasti tätä myös testata jossain vaiheessa. Critical Mass, mä en itse kuullutkaan tästä kyllä niin ollenkaan. Veteranin Veikolle tosiaan, se olen tuolla. Onko samalla nimellä? Tubes. En ole nyt ihan täysin varma, mutta olen kyllä nimeen törmännyt tosiaan. Niin. Mukava kuulla, että olet viihtynyt kanavan parissa. Se on aina hieno kuulla. Ja niin kiitokset Critical Massista, varmasti tullaan testaamaan. Näistä toimivia niin stream-pelejä, tosi pikkupelejä. Sitten on tää herranjestas, aukkosivistyksessä. Half-Life 2, Merkur, King Merkur. Itselläni oli 247 Steamissa ja en tehnyt sillä mitään, niin... Niin. Niin, Half-Life 2. Sanoit jos videossa, tää on vaan perus FPS-räiskintä, mutta ei varmaan haittaa. Ei toki haittaa missään nimessä. Ja niin Half-Life on sellainen pelisarja, mihin mä itse en oo koskaan tutustunut. Se jonkun verran mua on kiinnostanut se maailma ja tarina, mut pelinähän se mun mielestä, mitä mä oon sitä testannut. Siis ainut Half-Life 2-testaus on Orange Boxista PlayStation 3, joka mä olen kuullut, että on erittäin huono käännös. Mutta niin se oli aika perusräiskintä ja mä en ihan täysin ymmärrä, mistä se hype on tähän peliin tullut. Kaikkien pitäisi pelata Half-Life ja maailman paras peli. Half-Life 3, missä sä olet? Kyllä se tulee ehkä sillä jonain päivänä. Mutta niin saa nähdä, ehkä se tulisi tuossa jossain vaiheessa tutustuttua tähänkin sitten. Mä oon miettinyt, että mä Let's Playtä mahdollisesti lähtisin katsomaan tästä, koska en itse tosiaan PC:llä omistanut. Nyt tosiaan omistan tämänkin sitten, eli varmaan ehkä jossain vaiheessa tulee tää pelattua ja katsottua, että missä tää hype on saanut aikansa. Niin kun, varmaan se ykkönen kannattaisi ehkä pelata sitten ennemmin, mutta niin en tiedä. Ylpälle kuitenkin erittäin lämmin kiitos. Kiitos tästä, mikä tää nyt on. No, on tällainen joka periaatteessa joka pelaajan sivistykseen kuuluu Half-Life pelata. Itsellä tosiaan tämä aukko löytyy, mutta ehkä me lähdetään tämän myötä sitä paikkaamaan jossain vaiheessa. Lämmin kiitos Ylpälle siihen suuntaan. Seuraavaksi sieltä napsahtaa Left 4 Dead 2. Merkur, nauti, pidä hauskaa. Ja niin Tonska tämän on lähettänyt, ja tässä itse asiassa Ghostisten taisi itselleen ostaa tovi sitten myös. Ja... Tässä on vähän sama, että mä oon Xboxilla muistaakseen tämän demoa 360-sellä koittanut. Ja se ei nyt ihan täysin kolahtanut, mutta mä en tosin ole siitäkään sitten varma, että se on PC-versio, on aina PC-versio näissä peleissä. Joten varmasti huomattavasti parempi setti on. Ja saa nähdä, saataisinko me tästä mahdollisesti aikaiseksi Ghostiksen kanssa sitten jonkunnäköistä materiaalia. Menee ja tiedä. Mutta nyt löytyy tämäkin tosiaan, Left 4 Dead 2. Kiitokset Tonskalle. Lämmin kiitos siihen suuntaan. Sekä niin sitten meiltä löytyy vielä... Ei ollutkaan vielä viimeinen tämäkään. Mountain Blade Warband. Terve Merkur, tässä on sinulle lahja. Omasta mielestä erittäin hyvä RPG-peli, joten olisi kiva, jos tekisit siitä pelailua. Mutta itsehän sen päätät. Ja tämän on lähettänyt Musta Rastas 88. Ja Mountain Blade on sellainen peli, mistä mä oon kuullut aika paljon pitkän aikaa, mutta mä en ole itse sitä koskaan niin kuin pelannut. Ja oikeastaan vasta ihan tovi sitten mä siitä rupesin tsekkaamaan jonkunnäköistä Let's Playtä. Ja se on erittäin mielenkiintoisen näköinen. Eli käytännössä NS-strategia-elementti tapahtuu isolla kartalla, missä liikutat sun äijää käytännössä, mikä sisältää erinäköisiä joukkoja. Itse taistelut tapahtuu sitten kolmannessa persoonassa, missä sä, tai kolmannen persoonan kuvakulmasta, missä sä liikutat nimenomaan sitä sun tyyppiä pelkästään, mikä on erittäin mielenkiintoinen skenaario, ottaen huomioon, että taistelut on kohtalaisen isoja. Sitten niin kuin loppupeleissä siellä on monia sotilaita samaan aikaan väsäämässä. Niin tämä on ollut sellainen, mikä on pitkään tehnyt mieli koittaa. En tiedä, ehkä tästä jonkunnäköistä videoa jossain vaiheessa voisi tulla. En uskalla sanoa, mutta varmasti peluuseen menee ainakin jossain vaiheessa. Ja Mustarastolle tosiaan erittäin lämmin kiitos tästä. Pääsee nyt itsekin sitten tutustumaan Mountain Bladeen. Paljon kuullut, mutta ei koskaan itse tosiaan päässyt testaamaan. Ja sitten viimeisenä vielä löytyy
miten tämä nyt lausutaankaan, mä sanon suomalaisittain Deus Ex, mutta eikö se joku Deus Ex tai joku vastaava, Human Revolution Tactical Enhancement Pack, mitä tämä sisältää? Unlocks Double Barrel Shotgun and Silenced Sniper Rifle. Sekä 10 000 extra in-game creditsia. Oh yeah, pääsee shoppailemaan. Sain tämän lahjaksi kaveriltani, mutta en omista Deus Exää. Olet ainoa Steam-kaverilla se on, joten ole hyvä ja älä oksena inhosta pyöt kiinni ja menoksi. Herranjestas. En toki varmasti oksena inhosta. Ja tota noin, niin, tämä on sellainen peli, mikä minua on kiinnostanut kauan. Minulla tosiaan löytyy alkuperäinen. Sen silloin aikana oli äänestys, että kiinnostaako jengiä katsoa se. Mutta se valitettavasti jäi siinä äänestyksessä viimeisimmäksi, tai viimeiselle siellä. Niin sen vuoksi ei sitä pelailua siitä koskaan tullut, mutta tämä on kuitenkin edelleen sellainen, mikä on myös niitä teoksia jokaisen PC-pelaajan täytyy sen alkuperäinen Deus Ex pelata. Näin mä oon vähän kuullut. Itse en ole sitä tehnyt. Ja tota noin, en varmaan välttämättä sitä alkuperäistä tulekaan sitten pelaamaan, en saa nähdä. Mutta tämä Human Revolution on sellainen, mikä on itseä kiinnostunut, se tosiaan löytyy, niin ehkä tämä tulee lyötyä siihen kylkeen sitten. Kylkeen sitten, niin saa pikkasen lisäboostia tuohon yksin peli valikoimaan tavarapaljouteen. Ja $10,000 or credits or something like that. Yes. Siinä digitaalinen sisältö. Herran jestas, siellä on taas tullut tavaraa. Erittäin lämmin kiitos teille kaikille, jotka näin digitaalisesti on tavaraa lähettänyt. Osa näistä on vanhoja, osa on uusia. Muutama tuli vielä sähköpostiin, joissakin oli, että ne oli jo lunastettu, eli ilmeisesti vedetty takaisin. Takaisin sitten just sen takia, koska mulla valitettavasti tässä on hieman on kestänyt. Mä varmaan, voi että mä jatkossa ehkä tuun näitä silleen niin kuin pätkittäin periaatteessa uudet nauhoittamaan heti aina ja näin päin pois, että ei niin kuin ikävästi jätetä roikkumaan periaatteessa näitä lahjoituksia, koska on se vähän ikävä mun kannalta niin kuin teille se, että te lahjoitatte mulle ja sitten periaatteessa mä osoitan näin, että mun tai sellainen kuva, että ei niin kuin mun kiinnostakaan, kun silleen 3 viikkoa täällä on ne pelit sitten roikkuu, niin kuin, että koska se hyväksyy ne. Mutta joo, se lähinnä johtuu siitä, että mä saan nämä kaikki sitten niin kuin aina kerralla pakettiin, plus sitten aina venailen vähän, että jos sieltä sattuisi sitten perjantaiksi tulemaan myös jonkunnäköistä fyysistä pakettia. Tai jos mä tiedän, että joku on laittanut mulle viestiä, että hei, siellä on pakettia tulossa, niin sitten mä näiden kanssa pikkasen venaan, että mä saan siihen pakettiin samaa, että saadaan sellainen yhtenäinen kokonainen PP. Mutta varmasti ne digitaalisia tulee myös sitten jatkossa yksittäin PP-hen, niin kuin pelkästään digitaalisia. Mutta on erittäin lämmin kiitos teille kaikille, jotka näitä on lähettänyt 8 uutta tekijälettä sinne listaan, ja osa on sellainen, mitä varmasti ei ihan heti tulla pelaamaan, osasta saattaa lähteä pelailuun, osa on varmasti tästä mukavaa striimipelailua, mutta kaikille tosiaan niin erittäin lämmin kiitos näistä, ja pompataan takaisin vielä sinne sohvan puolelle. Keija, täällä ollaan jälleen, niin siinä on kahvia, sitä on tosi vähän, siellä on lautanen, kissa lelu, se riehu niin kovaa, se niin mä sensuroisin sitä hetkeksi toistaiseksi. Ei tää kissa on jossain. Missä on kissa? Pss. Nyt näkyy varjo, kato siitä tulee, sillä lailla. Tervehdys kissa. Tuutko mennä kautta, tuutko tänne? On PP:n aika jälleen, tuu. No tuu. Noniin. Sillä lailla. Siihen oma paikka. Katsellaan, mitä täältä on tullut. Tämä on erittäin. Sanoisin jopa vähän, että epämääräisen näköinen paketti. Ja tuttuun tyyliin sinne ei varmasti näy, mitä sinne sanoo, mutta sen lukee, että sankarit. Jotain teräaseita. Eli käytännössä sankarit ei tarvitse teräaseita tai ei käytä teräaseita. Mä uskon näin. Joten lähdetään haasteelta vastaan. Ja lähdetään se vähän niinku rapisee silleen, että siellä niinku olisi joku rasia. Mä tein yhtään, jos näin kuvaa. Mä joudun lainata toista kättä tässä. Mä saan tää. Aa, se lähti irti. No niin. Sitähän periaatteessa lähtee niinku tästä. Joten miksen? Okei, tää on aika paha. Mut. Pala kerrallaan, me lähdetään tätä voittamaan kyllä. Teippi on kyllä todella ihmeellinen asia. Nyt kissa, me tarvitaan sun kynsiä, sä tuut siihen pötköttämään.
Tarvitaan sun kynsiä tässä tosissaan. Come on! Bring it on! Tää on ihan hirveän hankala kyllä. Ei toki liian hankala, koska kato nyt sieltä. Olisiko mä niinku ehkä tarvin vähän toista kättä tässä, että mä saan niinku... Joo. Se voi olla, että kyllä tarvin toista kättä tässä. Koska tää nyt jää vähän niinku tähän kohtiin aika ikävästi jumia. Mä en halua missään nimessä niinku tuhota tätä sisältöä täältä. Joten mä löydän puhelimen tohon johonkin hollille. Älä, kissa ei. Miksi kissa tulet siihen? Niin. Pysy siinä. Kissa siirtyy sivuun. Nyt mulla on niinku sormet ihan sinne teipissä. Kun mä koskin kissaa, niin mulla on sormet käytännössä ihan karvoissa. Ja tota noin... Siitä niinku löytyy lappunen heti. Ja mä... Nyt se on avattu. Se on avattu. Se on se juttu. Lähdetään tsekkaamaan, mitä täältä löytyy. Siellä on kirjaslappunen, mikä lähtee mukaan saman tien. Jäi. Ai että kun nyt on ihan kissankarvois sormet, kun on teipeis ja sit kun nosti kissan, niin sit se teippi tarttuu ja kissankarvat ja teippiä ja taiteltu paperi. Joo, lähdetään tsekkaamaan. Kuvataanko me sitä oikein? Kyllä me kuvataan varmasti siinä. Tervehdys Merkur, tervehdys vaan. Olen seurannut videoitasi jo pitkään ja kieltämättä olet yksi parhaista tubettajista. Toivon, että et ikinä lopeta videoiden tekemistä. Se hetki varmasti jossain vaiheessa tulee, mutta ei syytä huoleen. Sitä ei ainakaan ihan lähimailla. Ihan lähimailla tulossa. Pistin mukaan kaksi piirustusta. Huomaa, en ole hyvä piirtää. Ja jotain pientä herkkua. Toivottavasti pidät niistä. Sano terkkui Emiliolle ja anna sille rapsu mun puolesta. Get the fuck out of here. Rapsua pyydin, oi, sillä lailla. Sinne kissalle rapsu. Sillä lailla. Nyy. Hei, bla bla bla. Kyllä se pitää niin potkia tuon. Kyllä sä oot merkillinen kissa. Tollasenkaan mä joudun täällä elämään. Niin se on ihan tota noin, niin hirveä tätä arki. PS-paitajuttu ei valitettavasti onnistu. Okei, nyt tunnistan sitten kaverin myös. Joo, ei mitään. Mä tiedän, se tosiaan oli juttua ilmeisesti Ryan the Show Carter T-paidasta, mutta se tosiaan, kun siitä ei mitään virallista kuvaa löydy, niin se on vähän vaikea screenshotista koittaa saada sellaista laadukasta kuvaa, minkä sit saa niin kuin paidalle asti venytettyä. Juhlamokka tunteella ja taidolla. Joo, yritin ainakin. Siinä on kahvikuppi ainakin. Mä en ole varma, mitä nää. Voi olla kahvipapuja, ehkä. En tiedä. Tai, en tiedä. Terveisiä entinen vilkkuri, nykyinen Will... Tuplavella, eli mistä vilkkuri. Menikö se sillä? Kyllä sillä taisi mennä. Eli vilkkuri tosiaan. Vilkkuri tai vilkkuri. Jompikumpi. Kiitoksia kirjeestä ja katsotaan, tsekataan mitä sieltä löytyy. Löytyy tältä vahvoin teivutusta. Pari piirustusta, katsotaan ne varmasti tästä heti saman tien sitten. Piirustustaitoi on ihan turha omia. Nyt tää taas on tarkentanut, mitä sattuu. Ja tässä on huono, kun tässä on automaattitarkennus. Tää niinku... Joku siellä niinku rapisee. Come on, get your ass over here. Aina on toinen tohon. Ei laitakaan, se jäi ilmeisesti tähän. Tsekkaillaan, millaisia taideteoksia. WWE, ei mitään muuta, se on se juttu. Ehkä niinku kovin urheiluviihde ikinä. Ja seuraava. Mä oon hirveän huono taittaa, avaan näitä. Merkur sydän polly. Se kyllä pitää paikkaa. Se viikonloppu on tulossa. And kahvi.
kolmiodraama. Ei mitään muuta. Se on, en tiedä, siis se on ei niinku voi tai ei kuulu olla mustasukkainen ollenkaan niinku toiselle, koska kahvi, polly ja Merkur vaan toimii kaikki kolme yhdessä. Se on se juttu, siellä ei mitään tota niin. Tämä se oli mikä rapisee. Katsotaan, sitä teippiä on joka paikassa. Get the fuck out. Ja läkerolle, eli karamelleen, mistä hampaa tykkää, eikö näin mene. Sunset licorice. Zoomify tai Focusfy. Sugarfree pastille, eli näitä voi käytännössä vetää kuin hullu. Makes people talk. Se on se juttu. Näitä mä syön aina ennen videoalkua, niin mä pystyn tota aina hoitamaan sen puolituntisen tunnin ylikin joskus sitten asiallisesti. Jes, tällainen setti tällä kertaa, ja tota noin, niin saadaanko mitään tarkennus vielä tälle. Jam, jes, eli kiitokset Vilkkurille, kummalla nimellä nykyään, oliko se Vilkkuri, kai se, vai Willikuu, vai se niinku Willikuu, mä en ole varma. Vähän niinku jää pieneksi tuo teksti, mutta Vilkkuri, jos ei muuta, niin erittäin, erittäin suuri kiitos tota noin, niin kirjeestä ja viirustuksista ja pastilleista ja tota noin, niin kiitokset myös sinne Steamin puolelle, vaikka siellä tällä hetkellä ollaan vielä Walking Deadistä, että mietitte silleen, että no miksi sä niin sulit Walking Deadin ja sitten niin menit Steamin ja sitten taas avasit Walking Deadin. Mutta mähän nyt en käytännössä tuossa äsken vielä kuvannutkaan niitä Steam-juttuja. Mä sitten editoin ne vaan silleen näppärästi. Se on se juttu. Jes, ei muuta kuin oikein hyvät viikonloput, tai tämä varmaan viikonlopuksi tuu kaikille, mutta koska katsottekaan, niin oikein hyvät jatkot vaan kaikille tosiaan Vilkkurille. Mun meni nyt nimet ihan sekaisin Vilkkurille ja Steve Lahettille erittäin lämmin kiitos. Ja tota noin, niin tällainen PP tällä kertaa meikäläisen puolesta. Moi! Mii!